vastaan. Ristillä jos sinut armahdin, armahdin, sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. Tänään hän en usko näin aamun uskon päivän sanastaan, sydän kun auki on, sinne Jeesus tekee asunnon. Mä haluaisin oikeastaan rukoilla tähän alkuun ja jos sä haluut yhtyä tähän mukaan, niin sä voit ihan sydämestäs tulla tähän mukaan, vaikka et sä sitä sanoilla sanois, niin meidän Jumalamme on sydänten tuntija ja hän kuulee jokaisen rukoilevan sydämen rukoukset. Taivaan Isä, kiitos, että me saadaan olla tänä aamuna täällä sun kasvojes edessä ja me kiitetään siitä, että sä oot maan ja taivaan luoja ja jokaisen meidänkin kutonut kokoon äitimme kohdussa, niin kuin Raamatussa sanotaan. Kiitos taivaan Isä, että sä rakastat meitä jokaista ja sä oot tullut kutsumaan ja tänään oikein puhuttelemaan meitä. Herra, täytä oikein sun pyhän henkes kautta tää koko tori oikein sun rakkaudella. Ja Herra, jos täällä on sellaisia ihmisiä, jotka on Herra sairaana tai Herra ahdistettuja tai yksinäisiä, niin kiitos, että sä voit kohdata tänään sen tähden, että sä oot Jeesus Kristus tullut ja kantanut kaikki meidän syntimme. Herra, me kiitetään siitä, että sä oot tänäänkin täällä etsimässä jokaista, Herra, jokaista, joka ei vielä sinua tunne. Me pyydetään oikein pyhä henki, tuu ja kosketa jokaista sydäntä tänä aamuna. Jeesuksen nimessä. Aamen. Oliko tämä seuraava tämä yksi? Onneksi ei ole vielä paljon. Ei. Vähän iloa meille. Ihana toi tyttö. Tuntiesityksessä. Ihana. Vahvuutensa tähden tänään vaikeroimaan. Koko luoma uutta kaipaa armahtajaa. Jeesus Kristus kuoli, jotta eläisimme. Meidän tehtävämme nyt on kertoa se. Evankeliumi. Ilon sanoma se on, niin on. Evankeliumi. Murtaa vaikka kallio. Rukoile ja työtä tee muun ajalle jää. Ajallansa työsi kantaa saa hedelmää. Vaikka mitä kansakuntaa, Herra,
Joo, rauhaa teille. Mä olen Soili. Ja mä oon antanut elämäni Jeesukselle jo vuonna 1992. Mulla on ollut semmoinen tapahtumasarja elämässäni, että jouduin onnettomuuteen 86 ja minulle näytettiin kaksi paikkaa. Toinen paikka oli kadotettujen tuonela, mistä Raamattu puhuu, ja toinen paikka oli taivaan portti. Mutta niin kuin näette, niin tässä ollaan taivaan porteista, ei päästy sisälle, koska Jeesus Kristus ei ollut vielä minun Herrani ja vapahtajani. Se on ainut pääsy Isän luo. Ne taivaan portit avautuu, kun minulle sanottiin nämä kaksi sanaa. Tee parannus, mene takaisin, tee parannus. Olin 4-vuotiaan tyttären äiti. Olen saanut 22 vuotta jatkoaikaa. Mä voin tästä Raamatusta todistaa nämä mun puheeni, sillä Johannes 3:16 sanoo. Niin paljon on Jumala rakastanut maailmaa, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen. Jeesus Kristus ei tullut maailmaa tuomitsemaan, vaan pelastamaan sen. Jos sinä tänä päivänä sanot, Herra, ota mut tällaisena kuin mä olen, astu mun elämääni, tule minun sydämeeni, varmasti Jeesus Kristus tulee sinne. Sinä saat syntisi anteeksi, voit aloittaa uudestaan ja voit tulla sellaisena kuin olet. Meidän ei tarvitse parannella itseämme. Minä en voinut tehdä mitään muuta kuin nöyrtyä. Nöyrä ja särjetty henki on Jumalalle mieluinen uhri. Kun sinä sen teet, sinä astut taivaan valtakuntaan sisälle. Mistä sinä tiedät, milloin sinä kuolet? Milloin sinulta verisuoni voi katketa päästä? Milloin sinä voit joutua liikenneonnettomuuteen? On aika kova riski elää ilman Jeesusta. Kuinka ihmiset voi uskaltaa elää ilman Jeesusta? Minä en ainakaan uskaltaisi. Sen ajan, ennen kuin otin Jeesuksen vastaan vuonna 1992, sen 4 vuotta, sitä sanottiin etsikkoajaksi, olin todella ahdistunut, kun ajattelin sitä, jos nyt kuolen, mihin minä joudun. Mutta kiitos Jumalalle, että hän pelasti minut ja niin myös minun koko perhekuntani. Oli esirukoileva mummo, jonka rukouksiin tuli vastaus, että lapsen lapsikin pelastui. Jos tänä päivänä huudat häntä avuksesi, hän vastaa sinulle. Tule sellaisena kuin olet. Jumala arvostaa äärettömästi rehellisiä ihmisiä. Tule sellaisena kuin olet. Tämä maailma ei voi antaa mitään. Tämä maailma ei voi antaa mitään. Raha ei voi antaa sulle mitään. Ihmissuhteet, seksi, huumeet, alkoholi. Mikään ei voi antaa sitä rauhaa, minkä Jeesus on luvannut. Rauhan minä annan teille. Minun rauhani en minä anna teille niin kuin tämä maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älkääkä peljätkö. Hän antaa rauhan, hän antaa ilon, hän antaa synnit anteeksi joka päivä. Minullekaan ei siipiä kasvanut selkään. Joka päivä teen syntiä ajatuksin, sanoin ja teoin. Ja niin on ainut synnitön ihminen oli Jeesus Kristus. Kiitos hyvä ystävä, että tänään on sinullakin pelastuksen päivä. Tänään on ilon sanoma tarjolla sinullekin. Tule tänne meidän kanssa keskustelemaan tänään. Toivotan sinulle hyvää kesää, rauhallista kesää. Ota Raamattusi, lue Johanneksen evankeliumista. Totuus, sillä Raamattu on totuus. Amen. Nämä kaksi ensimmäistä laulua oli Pekka Simojoen lauluja, vähän niin kuin uudempia. Pekka Simojoki on gospelmusiikin semmoinen kärkinimi tällä hetkellä ja on ollut pidemmän aikaa. Ja seuraava on sitten vähän vanhempaa osastoa. En tiedä milloin tämä on tehty, sitä ei lue tässä, mutta
tämmönen vanha virsi. Kerran Golgatalla Jeesus tuskissansa oli ristille naulittuna. Jeesus kipujen tuo, joka armonsa suo, luona ristinsä ja noville. Sillä ristillä vaan, joka Herralta saan, oppi voimani ihmeellinen. Oi rakkaus suur, veren armosta juur, nyt jo vuotavi sydämeen. Tämä armonsa oi, jonka Herramme soi, myöskin sulle hän tarjoilevi. Kuule kutsua käy, ristin luo ennät täy, veren voima sun pelastavi. Iloiten ristin tie, kuljen kanssan ja vien, muille saan oman voitostansa. Vaikka pilkattuna olen maailmassa, minut johtaa hän kunniansa. Joo, me ollaan tultu tänne tosiaan kertoa sulle Jeesuksen Kristuksen rakkaudesta ja Raamattu sanoo Johanneksen evankeliumissa näin, että ne, jotka ottivat hänet vastaan, he saivat voiman tulla Jumalan lapsiksi. Raamatussahan ei oikeastaan ole mitään muuta kriteeriä sille, kuka pelastuu, kuka saa syntinsä anteeksi, muuta kuin se, joka uskoo Jeesukseen Kristukseen. Raamatussa ei sanota, että kun me pidetään, Jumala ei antanut 10 käskyä sitä varten ihmisille, että Jumala olisi ajatellut, että ihminen pystyisi käskyt pitämään tai jollain tavalla ansaitsemaan, jollain tavalla suorittamaan tai ostamaan Jumalan rakkauden tai armon tai pääsyn sisään sinne taivaiden portista.
vaan Jumala antoi käskyt ihmiselle sitä varten, että ne käskyt selvästi näyttäisi ihmiselle ihmisen syntisyyden. Jos meillä ei ole mitään kriteereitä, minkä mukaan me eletään, niin me ei nähdä sitä, miten kyvyttömiä me ollaan niitä pitämään. Ja mä itse elin sellaisen elämän, että mä oon käyttänyt huumeita ja juonut ja elänyt tuolla maailman kaikissa niissä pahimmissa rapakoissa rypenyt. Ja mä yritin aina parhaani. Mä uskon, että jokainen alkoholisti, jokainen, joka on kiinni jossain siteissä, kiinni peliriippuvuudessa, seksissä, missä ikinä, mikä vahingoittaa ja sitoo ihmistä, niin sieltä ei omin voimin tulla ulos. Ja mä yritin parhaani, mä yritin olla parempi ihminen. Mä en halunnut loukata enkä vahingoittaa ketään. Ja siitä huolimatta mä aina tein sitä, mitä mä en olisi tahtonut tehdä. Ja mulla oli kova tuska ja mä etsin Jumalaa. Mä sytytin kynttilöitä ja rukoilin polvirukousta ja mä ihmettelin, että mikset sä Herra vastaa mulle. Mä uskoin siihen, että Jumala on olemassa. Mulla oli se lapsen usko. Mulla oli opetettu pyhäkoulussa pienenä ja rippikoulussakin Jumala kutsui mua ja veti mua puoleensa. Mutta mä en tiennyt sitä tietä Jumalan luo. Mä ihmettelin, että mikä se sellainen Jumala on, joka tuossa kirkko seisoo ja jotenkin tämä maailma on luotu. Mä en uskonut, että tämä voi olla jonkun räjähdyksen tuote, vaan mä uskon, että täällä kaikilla täytyy olla joku luoja, joku, jolla on järkiä. Tämä maailma on niin ihmeellinen paikka ja jos ajattelee, miten paljon on kukkasia ja miten paljon on kaikkea kaunista ja ihmeellistä tuossakin torilla, miten ihania kukkasia ja mitä kaikkea Jumala on tänne luonut meille kaunista ihmeteltäväksi. Linnut ja kaikki, että ne muuttaa tuolta Euroopasta saakka tänne meidän iloksi livertelemään aamulla vaan sitä varten, että on kiva kuunnella sitä kahvikupin ääressä. Jumala on luonut ihmistä varten tämän koko maailman ja hän on halunnut luoda meille kaikkea hyvää. Mutta se tosiaan, että mä en pystynyt itse niin kuin millään parantaa itseäni, enkä mä pystynyt millään täyttää niitä Jumalan käskyjä. Mä itse asiassa voin sanoa, että mä oon rikkonut jokaista vastaan. Mä tulin niin syylliseksi Jumalan edessä, että mulla oli vaan sellainen huuto, että missä sä olet, vastaa mulle, auta mua. Ja silloin Jumala lähetti mulle yhden ihmisen mun elämään, joka kutsui mut mukaan semmoiseen yhteiskristilliseen tilaisuuteen. Ja Jeesus oli viimeinen, jota mä olin ajatellut. Mä en tiennyt yhtään, kuka Jeesus oli. Mulla oli opetettu koulussa, mä olin ollut uskontotunnella, mutta mä en tiennyt sitä Jeesuksen syvintä merkitystä. Mä olin nähnyt, että Jeesuksella oli pitkä mekko ja se oli vaeltanut Galileassa, mutta mä en ymmärtänyt, millä tavalla Jeesus voisi mun omaa elämää sivuta. Ja silloin, kun siellä kysyttiin, kuka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle siellä kokouksessa. Ja mä ajattelin, että mä kokeilen tätä. Ja mä menin sinne lavan eteen ja viikko siitä, niin jotain ihmeellistä tapahtui mun sydämessä. Mä yhtäkkiä ymmärsin sen, että Jeesus Kristus, toi risti mikä tuolla on, mistä toi kirkkokin meille tänään puhuu, niin puhuu siitä, että Jeesus sovitti ne meidän synnit. Hän pystyi täydellisesti täyttämään ne Jumalan käskyt ja siitä lahjaksi, niin mä sain sen Jeesuksen vanhurskauden, mikä tarkoittaa sitä, että mä voin olla synnittömänä tänään Jumalan edessä. Mä en pystynyt sitä ostaa millään rahalla. Jos mä yhdessä kohtaa pystyin Jumalan käskyn täyttämään, niin toisessa kohtaa mä mokasin. Ja Raamattu sanoo näin, että jos et sä pysty joka kohdassa pitämään sitä Jumalan lakia, niin silloin sä oot syyllinen kaikessa kohtaa. Koska se on vähän samanlainen juttu, että jos poliisi pysäyttää sut tuolle, kun sä ajat punaisia liikennevaloja päin, niin se ei auta yhtään, että sä sanot poliisille, että mut mä ajoin kaikissa muissa vihreillä. Eiks niin? Se ei riitä, että sä oot niissä yksissä punaisissa valoissa. Se ei riitä, niin kuin, että sul täytyy kaikissa kohdin pystyy sitä lakia toteuttaa, jotta sä kelpaisit lain kautta Jumalalle. Sen takia Raamattu sanoo näin, että me ollaan kaikki rikottu Jumalaa vastaan. Se on aika lohduttavaa. Me ollaan kaikki syntisiä, mutta Jeesus on sovittanut tämän koko maailman synnit ja sullakin on mahdollisuus. Ihan milloin tahansa Raamattu sanoo näin, että joka huutaa avuksi Herran nimeä, se pelastuu. Ja on myös sellainen tapa, että sä voit vaan mennä Jumalaa eteen ja sanoa, että mä tunnustan olevani syntinen ja mä tunnustan tarvitsevani Jumalan armoa, että tuu Jeesus mun sydämeen. Ja se on varma juttu, että
Jumala vastaa, koska Raamattu sanoo näin, että hän ei heitä ulos ketään, joka hänen tykönsä tulee Jeesuksen Kristuksen kautta. Ja Jumala on niin ihana ja mä voin sanoa sulle, että on ihanaa elää uskossa. Siis mä en päivääkään vaihtaisi pois siitä, mitä mä oon saanut mun elämää. Mä oon saanut sellaisen rauhan ja vapauden, että mä en vaihtaisi pois. En paras päivä silloin, kun mä en ollut uskossa, niin ei ollut niin hyvä kuin mun huonoin päivä uskossa ollessa. Et Jumala on niin valtava, että kun häneen saa yhteyden, niin se on niin suurta ja se on niin iloinen asia. Niin tänään, jos sä haluat enemmän kuulla Jeesuksesta, me voidaan jutella sunkaan kahdesta ja vaikka rukoilla sun puolesta, jos sä tahdot. Tai jos sä tahdot tänään ottaa vastaan Jeesuksen sun Herrana ja vapahtajana sun sydämeen, niin se on ihan mahdollista tässä näin. Siihen ei tarvita mitään kirkkoa meidän ympärille, vaan sen voi ihan täällä taivaankaareen alla tehdä sen ratkaisun. Me lauletaan vielä vähän ja vai tulisit sä tässä välissä, Reijo? No niin, rakkaat ystävät. Herra on hyvä, amen. Kaikille voi sanoa näin, että Herra on hyvä kaikkia ihmisiä kohtaan ja minäkin olen aikoinaan tullut tähän Hämeenlinnaan, sillä mä en asu täällä kaupungissa nykyään enää. Mä asun tuolla Helsingin seudulla. Mutta mä oon täällä aikoinaan ollut tuossa kauppa-opistossa opiskelemassa ja elänyt nuoremmin elämää täällä. Ja sitten Jumala pysäytti ja tuli yksi kaksi semmoinen pysähdys elämään ja mä menin yhteen tilaisuuteen. Ja siellä ne lauloivat, että milläs minä pääsisin taivaaseen. Nopea pyörälläkö menen vaiko raketilla, pääsisikö raketilla nopeasti taivaaseen. Sitten sanotaan, että nämä keinot ei auta, vaan syntini kun hylkään ja tunnustan. Silloin minä taivaan jo omistan. Uskomalla Herraan Jeesukseen pääsen minä varmasti taivaaseen. Ajatelkaa ystävät, tämä pysäytti erikoisesti tämä laulu ja sitten ihmisten todistukset ja puheet siitä, että Kristus Jeesus on elävä persoona ja hän tahtoo muuttaa ihmisen elämän. Sitten mä lähdin siitä tilaisuudesta pois ja lähdin kävelemään maantielle ja mä tunsin, että minä menen helvetin tulijärveen. Ellei nyt Herra on minua armahda, Jeesus Kristus tulee minun sydämeeni. Ja minä rukoilin Herraa, että anna minun syntini anteeksi ja vapauta minut. Ja mä tunsin selvästi, kuinka tämä taakka otettiin pois ja uusi elämä tuli sisään minun sisäiseen maailmaan. Ja siitä lähtien on saanut tätä tietä taivaltaa, Jeesuksen Kristuksen totisen todistajan, Jumalan luomakunnan alun. Moni ajattelee, että Jeesus on tämmöinen vähempiarvoinen tekijä tässä maailmankaikkeudessa, mutta näin ei ole. Hän on päätekijä. Nimittäin Jumala ei tee mitään tässä luomakunnassa eikä maailmassa ilman Jeesusta Kristusta. Hän on ovi kaikkein ihanaan. Hän on ensimmäinen ja hän tulee olemaan viimeinen. Hän loi ihmisen isän tahdosta. Ja viimeisenä päivänä hän tulee tuomitsemaan joka ainoan ihmisen. Hän tulee olemaan se lopullinen tuomari. Että jos sinä sivuutat Jeesuksen Kristuksen, sinä sivuutat taivaan autuuden. Eli meillä ei ole loppujen lopuksi auta tässä elämässä, vaikka sä olisit elänyt hyvää ja moitteetonta elämää. Niina kertoi nurjaa puoltakin, mitä elämässä saattaa olla. Ja ihmisellä saattaa olla vaikeata ja tehdä paljon syntiä. Mutta vaikka sinä luottaisit niihin hyviin tekoihisi, niin se ei sinua hyödytä viimeisenä päivänä. Siellä ei kysytä enää sitä, että paljonko hyvää sinä teit. Vaan siellä kysytään, mitä sinä teit Jeesukselle Kristukselle? Annoitko sinä elämä Jeesukselle? No en minä antanut. No
Mene pois sinä kirottu. Jumalan pitää kirota jokainen ihminen, joka ei usko Kristukseen tässä maailman ajassa. Hän ei tahdo sitä tehdä ja sen tähden nämäkin ystävät täällä laulavat ja todistavat ja kertovat, että nyt sinulla on vielä mahdollisuus. Niin kauan kuin sinun veri kiertää ja sydän pompottaa ja aivot pelaavat, että sinulla on vielä järki tallella, niin sinulla on mahdollisuus vielä tehdä tämä ratkaisu. Muista se, että Jumala kutsuu ihmistä tiettyinä aikoina muutaman kerran elämässä ja silloin täytyisi ottaa vaari. Minun aikani oli siellä maan tiellä silloin ja minä kiitän Jumalaa, että minä sen ratkaisun silloin tein. Enkä sitä ole, se, en ole katunut. Ei kukaan ihminen, joka on päässyt kokemaan Jeesuksen Kristuksen antaman taivaallisen elämän, niin ei hän koskaan tule sitä katumaan. Tämä Hämeenlinna on minulle hyvin läheinen kaupunki ja sillä lailla kun tämäkin ratkaisi. Ja muutenkin, teillä on hieno kiva kaupunki, täällä on järvistä ja iloista meininkiä kesällä varsinkin, kun täällä saa torilla istustella kahvilla. Ja minä toivotan teille kaikille hyvää ja kaikkea siunausta elämään. Hei sitten. Elikkä 2336. Niin, Jumalan lipusta. Monista lipusta. Joo, me lauletaan tästä Jumalan vihosta seuraavaksi virsi 135, joka sopii hyvin tähän puheenvuoroon. Tämän nimi on Jumala loi. Näissä vanhoissa virsissä on monta kertaa niin hyvin sanottu asiat, että ne kestää niin kuin vuosikymmenestä toiseen. Niin kuin tässäkin tulee tämä Jumalan luomistyö esiin ensimmäisessä säkeistössä, sitten tämä Jeesuksen sovitustyö toisessa ja vielä kolmannessa tämä pyhän hengen osallisuus.
vaan kuuntelee, kun on vanhoja virsiä muistumaan. Joo. En tuttu. On onni olla Jumalaa lähellä.
on onni olla lähellä Jumalaa ja kokea sitä rauhaa ja turvaa, minkä yksin Jumala voi antaa. Mä ajattelen, kun mä elin ilman Jeesusta, niin ei ihme, että mä olin peloissaan ja mä olin ahdistunut, koska... Älkää menkö. Ei ihme, että mä olin peloissaan ja ahdistunut, koska mä olin ihan yksin tässä maailmassa. Jokainen meistä tietää, että me synnytään tänne yksin ja me kuollaan yksin. Ja kerran me ollaan Jumalan edessä ja vastaamassa hänelle siitä, miten me ollaan elämämme eletty. Ja Jumala rakastaa meitä ja hän ei tahdo, että yksikään meistä hukkuu. Ajatelkaapa sitä, jos täytyisi oma lapsi uhrata, antaa oma lapsi kuolemaan sellaisten puolesta, jotka ei edes sitä välttämättä tahdo, mutta sellainen Jumala meillä on. Hän antoi oman lapsensa kuolemaan ristille meidän syntiemme tähden, koska hän tiesi, että se on ainut mahdollisuus pelastaa tämä maailma, ainut mahdollisuus pelastaa ihminen. Mä haluan vielä sanoa sulle semmoisen asian, että vaikka sä kävisit kirkossa, vaikka sut olisi kastettu lapsena, vaikka sä laulaisit kirkkokuorossa, niin siitä huolimatta se ei tarkoita sitä, että sä olisit saanut sun syntis anteeksi. Koska Raamattu ei sano niin, että sä pelastut lapsikasteen kautta. Raamattu ei sano niin, että jos sä käyt kerran vuodessa kirkossa tai vaikka joka sunnuntai, että sä vielä olisit pelastunut. Raamattu sanoo näin, Jeesus sanoo semmoset kriteerit meille, että teidän täytyy uudesti syntyä ylhäältä, että te voisitte päästä Jumalan valtakuntaan sisälle. Ja se ei onnistu minkään muun kautta kuin Jeesuksen veren tähden. Amen. Vain ainoastaan sen tähden, mitä Jumala on pojassaan tehnyt jokaisen meidän edestä. Ja se on tosi ihanaa, kun mä aina ajattelin sitä, että miten mä voisin uskoa. Raamatussa on sellainen kohta, että hän on lähettänyt meidät tänne julistamaan teille evankeliumia sen tähden, että usko tulee Jumalan sanan kuulemisesta. Niin kukaan ihminen ei voi itse uskoa, koska miten kukaan voisi uskoa siihen, että joku 2000 vuotta sitten joku Jeesus-niminen mies olisi kantanut koko ihmiskunnan synnit ristille. Sehän on täysin absurdi ajatus, sehän on ihan mahdottomuus ihmiselle itse uskoa sellaiseen. Mutta jos me nöyrymme sydämessämme ja sanomme, että Jeesus Kristus, tuu mun elämään, anna mun syntini anteeksi, niin Raamattu lupaa, että Jumala antaa meille lahjaksi sen uskon. Jos ajatellaan näin, että Raamattu sanoo siitä, että se on hullutus ihmiselle, risti on hullutus. Toi risti, mikä seisoo tässä lavalla, niin siellä sanotaan, että se on hullutus niille, jotka ei siihen usko, mutta se on pelastus niille, jotka haluaa vastaanottaa Jeesuksen. Niin jos sä otat Jeesuksen vastaan sun sydämeen, niin Jumala antaa sulle kaiken tarvittavan. Mullekin kävi silleen, että mä yhtäkkiä ymmärsin sen Jeesuksen sovitustyön. Pyhä henki tuli mun sydämeen asumaan ja ilmoitti mulle sen, mistä Raamatussa puhutaan. Niin sä voit vastaanottaa Jeesuksen Kristuksen ja saada sen uskon ja pelastua. Se on ihmeellistä ja ihanaa. Tämä kannattaa käyttää tämä.
Ainaisen. Hän isä rakkaasti hain vaali luotujaan, ja kaiken taitavasti hän ohjaa tuota taivaasta. Nyt on hetki, jolloin kitaristi haluaa puhua muutaman sanan, kun on tässä mahdollisuus. Mun nimi on Kimmo ja mä oon tehnyt uskonratkaisuni 2000 vuonna syksyllä tuolla Vapaa-seurakunnassa, joka on, mitäköhän olisi, 0,5 kilometriä tuohon suuntaan. Vaikea arvioida näitä etäisyyksiä, mutta kuitenkin on siellä. Meillä on tässä ryhmässä mukana monesta seurakunnasta väkeä. Et on tosiaan Vapaakirkosta, Helluntai-seurakunnasta, Hämeenlinnasta ja Parolasta. Ja luterilaista kirkosta ainakin on edustusta. Ja me tahdotaan niin kuin olla, tai meidän ajatus on ollut olla niin kuin yhteiskristillinen. Me ollaan koettu sen hyvin niin kuin siunaukselliseksi. Me yhdessä viedään tätä sanomaa, jonka ydin on kuitenkin hyvin yksinkertainen ja sama meille kaikille, josta tässä ollaan kuultu puheita ja todistuksia. Joo, niin Jeesus, jos mennään tähän Raamattuun, Raamattuhan Raamatun pitäisi olla sen uskon perusta, ja Raamatun tulisi niin kuin saada jotenkin johdattaa meidän elämää ja meidän niin kuin tulisi ohjautua niin kuin Raamatun sanan pohjalta, jos me halutaan etsiä hyvän Jumalan tahtoa. Raamattu sanoo, no Jeesuksen sanoja, että hän sanoi, että hän tuli etsimään kadonneita, eikä hän ei tullut vanhurskaita, vaan syntisiä varten. Ja sitten niin tässä menee vähän sanattomaksi, sanat sekaisin välillä, mutta ne asiat, mitä mulla tuli tässä mieleen, mitä mä haluaisin jakaa täällä, että vähän ehkä saman toistoa, mitä tässä tuli, mutta niin kuin Raamattu opettaa selkeästi pyhästä hengestä, joka niin kuin tuli silloin, kun Jeesus oli lähtenyt sinne taivaaseen. Se tuli helluntaipäivänä kaikkien opetuslasten päälle, ja yhä tänä päivänä pyhä henki vaikuttaa uskovissa, uskovien sydämissä ja sisimmässä. Ja Jumalan valtakunta on täällä. Jumalan valtakunta on siellä, missä Jumala hallitsee.
jos Jumala saa hallita meitä, niin Jumalan valtakunta voi tulla lähelle niin kuin meidän kauttamme ja Pyhän Hengen kautta meidän elämässä. Ja tästä opista, sehän on niin kuin Jeesus sanoi, että Johanneksen evankeliumissa 7, onko se jollain Raamattu siinä? Ja kun otetaan se kohta, Johannes 7:16-17. Kun tämä maailma niin kun tuntuu olevan täynnä erilaisia oppeja ja tätä oppia myös, mitä tässä Raamatussa on, niin yritetään vääristää monella tavalla. Tämä on tosiaan, niin tämän ydin on hyvin yksinkertainen. Jeesus Kristus pelastaa yksin armosta, ilman tekoja. Tämä Johannes 7:16-17. Jeesus vastasi heille ja sanoi, minun oppini ei ole minun, vaan hänen, joka on minut lähettänyt. Jos joku tahtoo tehdä hänen tahtonsa, tulee hän tuntemaan, onko tämä oppi Jumalasta vai puhunko minä omiani. Jollakin tavalla mulle tämä puhuu sitä, että me voidaan koetella tämä sana. Me voidaan niinku elää sen mukaan ja katsoa, niin kuin, mitä meidän elämään tulee. Ja mun elämään on ainakin tullut rauha sydämeen kaikkien vaikeuksien keskellä. Elämässä on paljon vaikeita asioita edelleen ja huomaa, että ei aina kaikki mene niin kuin toivois menevän. Ja tulee vähän niin kuin arvaamattomia asioita, mutta kuitenkin, kun saa kohdata ne niin kuin Jeesuksen kanssa ja uskossa, että Jumala pitää musta huolta, vaikka elämä näyttäisi välillä semmoitteelta huonolta ja olisi vähän semmoista jännitystä. Ja kuitenkin mä voin siinä uskossa riippua kiinni, että Jumala kuitenkin on luvannut pitää musta huolta. Ja hän voi niinku muuttaa vaikeatkin tilanteetkin niinku voitoksi. Aamen.
Hyvää päivää hämeenlinnalaiset. Minä olen Jari tästä Hämeenlinnasta ja 82 vuonna muuttanut tähän kaupunkiin ja 86 vuonna tulin uskoon ja lähdin seuraamaan Jeesusta Kristusta. Ja se on Jumalan ihme, että nyt on naamataulussa ikää 45 ja se on Jumalan ihme, että ollaan vielä uskossa. Mutta kiitos Jumalalle, että Jumala on aloittanut minunkin sydämessä hyvän työn ja hän on voimallinen viemään sen perille saakka iankaikkiseen elämään, niin kuin hän itse on luvannut. Ja koska Jeesuksella, tällä miehellä, jonka kaikkivaltias Jumala herätti kuolleista, niin me olemme tässäkin tänä päivänä Jeesuksen ylösnousemuksen todistajia. Ja hän antoi omalle pojalleen kaiken vallan ja voiman niin taivaassa kuin maan päällä. Ja sen takia Jeesuksen joukkueessa ja tiimissä on hyvää elämän matkaa tehdä, koska Jeesus antaa kaikki synnit anteeksi ja rauhan ihmissydämeen. Ja hän lupasi antaa pyhän hengen voiman tälle elämän polulle niin, että Jumalan henki on se väkevä voima, joka johdattaa meitä perille saakka, aina kun me turvaudumme Jumalan hengen voimaan. Ja pyhä henki voi tehdä ihmissydämestä elävän ja virittää sen palavaksi niin, että me saamme tuntea sitä Jumalan hengen voimaa omassa elämässämme. Ja se on se polttoaine, että me pystymme todistamaan Kristuksesta tänäkin päivänä. Ja kaikki kiitos ja kunnia ja ylistys, valta ja voima kuuluu meidän Herrallemme ja vapahtajallemme Jeesukselle, Kristukselle. Ja Jeesus sanoi aikanaan, että tehkää parannus ja kääntykää minun puoleeni, niin minä otan teidät omiksi opetuslapsikseni ja aloitan hyvän työn ihmissydämessä. Ja Jeesuksen todistajina me tänäkin päivänä olemme liikkeellä ja rohkaisemme, kehoitamme ja kannustamme kääntymään koko sydämestä Jeesuksen Kristuksen puoleen, koska hän on tie, totuus ja elämä ja hän on laittanut Isän kanssa yhdessä ja Pyhän Hengen kanssa ne ehdot, kuinka tullaan Jumalan yhteyteen. Jeesus sanoi, että minä olen tie, totuus ja elämä ja kukaan ei tule taivaan kotiin muuta kuin tätä tietä. Nämä on ne kaikkivaltian Jumalan ehdot ja niistä ei ole varaa tinkiä. Aamen. Mä haluan puhua, jos sulla on jotain sairautta, niin me varmaan kaikki muistetaan jo jostain sieltä lapsuudesta asti, kun on Jeesuksesta kuultu, että mitä Jeesus teki. Ja apostolien teoissa sanotaan näin. Ja te tiedätte, kuinka Jumala pyhällä hengellä ja voimalla oli voidellut Jeesuksen nasaretilaisen, hänet, joka vaelsi ympäri ja teki hyvää ja paransi kaikki perkeleen valtaan joutuneet, sillä Jumala oli hänen kanssansa. Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Ja Jeesus tahtoo edelleen vapauttaa sua. Hän tahtoo parantaa, jos sä oot sairas. Raamatussa sanotaan, että jokainen, joka tuli Jeesuksen tykö ja sai edes koskettaa hänen viittansa lievettä, niin tuli terveeksi. Mä luen teille täällä, että jos sulla on jotain sairautta, niin oikeasti Jumala tahtoo sua kohdata ja Jumala tahtoo sua parantaa. Mä luen täältä tällaisen kohdan, mikä on yksi esimerkki siitä, mitä Jeesus teki, kun se kulki täällä maan päällä. Jeesustahan seurasi aina valtava kansanpaljous. Hän joutui menemään veneeseen välillä karkuun, koska kaikki sairaat ja vangitut ja eri tavalla ahdistetut ihmiset ympäröitsi hänet. Jeesus oli niin suosittu tyyppi, koska hän pystyi auttamaan ihmisiä ja ihmiset tiesi sen. Tää sanotaan näin. Niin hän lähti hänen kanssansa ja häntä seurasi suuri kansanpaljous ja he tunkeutuivat hänen ympärilleen. Ja siellä oli nainen, joka oli sairastanut verenjuoksua 12 vuotta ja paljon kärsinyt monen lääkärin käsissä ja kuluttanut kaiken omaisuutensa saamatta mitään apua, pikemminkin käyden huonommaksi. Tämä oli kuullut Jeesuksesta.
Me ollaan sen tähden kertomassa tänään Jeesuksesta, että sä tietäsit, mistä sä voit saada apua silloin, kun sua ei enää ihminen voi auttaa. Tämä oli kuullut Jeesuksesta ja tuli kansanjoukossa takapäin ja koski hänen vaippaansa. Tietysti tämä nainen otti valtavan riskin. Juutalaisen kansan keskuudessa oli sellainen juttu, että jos joku sairasti tällaista sairautta, kun tämä verenjuoksutauti oli, niin häntä oli kielletty tulemasta ihmisjoukkoihin. Hän oli kuoleman uhalla, hän uhmas kuolemaa, koska hän oli niin epätoivonen jo. Hän oli etsinyt niin paljon apua joka puolelta löytämättä sitä, että hän laittoi henkensä alttiiksi. Hän päätti, hän oli kuullut Jeesuksesta. Hän tiesi, että Jeesus kulki ympäriinsä ja paransi sairaita. Hänestä oli huhu kiirinyt ympäri sinne Galilean, ympäri sinne Jerusalemin ympäristöön. Ja tämä nainen kuuli Jeesuksesta ja hän päätti lähteä viimeisillä voimillaan yrittämään sitä, mitä hän oli kuullut. Tämä oli kuullut Jeesuksesta ja tuli kansan joukossa takapäin ja koski Jeesuksen vaippaan. Sillä hän sanoi, kunhan vain saan koskettaa edes hänen vaatteitaan, niin tulen terveeksi. Ja heti hänen verensä lähde kuivui ja hän tunsi ruumiissansa, että oli parantunut vaivasta. Ja heti kun Jeesus itsessään tunsi, että voimaa oli hänestä lähtenyt, kääntyi hän väkijoukossa ja sanoi, kuka koski minun vaatteisiini? Niin hänen opetuslapsensa sanoivat hänelle, sinä näet kansanjoukon tungekselevan ympärilläsi ja sanot, kuka minun koski? Ajatelkaa, että Jeesus, siitä huolimatta, että ihmiset töni ja tuuppi sitä, niin hän tunsi, että joku kosketti häntä erityisesti. Hän tunsi sen naisen, sen epätoivoisen naisen kosketuksen siellä viitan liepeessään. Koska jos sun sydämen asenne on se, että sä kaipaat ja etsit Jumalaa, niin hän kyllä tietää sen. Hän tahtoo sua kohdata, hän tahtoo sua auttaa. Ei evankeliumi Jeesuksesta Kristuksesta ole mitään kuollutta kirjainta, vaan se tarkoittaa sitä, että Jumala todella ojentaa kätensä sun elämän puoleen. Oli sulla sitten minkälainen ongelma tahansa, niin ei ole sellaista ongelmaa, joka olisi Jumalalle liian iso ongelma. Niin hänen opetuslapsensa sanoivat hänelle, sinä näet kansanjoukon tungeskelevan ympärilläsi ja sanot, kuka minuun koski. Mutta hän katseli ympärilleen nähdäksensä, kuka sen oli tehnyt. Niin nainen pelkäsi ja vapisi. Se nainen tiesi, että kun se on tullut ja vielä koskenut, saastainen nainen, koskenut Jeesuksen viitan liepeä. Että mitä hän hänelle tapahtuu? Niin mitä teki Jeesus? Tämä nainen tuli ja lankesi maahan hänen eteensä ja sanoi hänelle koko totuuden. Mutta Jeesus sanoi hänelle, mä voin kuvitella, miten Jeesus katsoi tätä naista. Siis Jeesus rakastaa ihmisiä.